Koskee. Hyvä. Läpi. Istu. Hyvä. Koske. Ui, ku taitava. Taas. Istu. Merkki. Istu. Hyvä. Koske. Hieno. Hyvä tips. Jokaiselle kiinni. Se on siis. Se on eri puolella, kun missä tuli jo koiran, niin se on vähän suoraan. Se on kuitenkin eri kyllä. No nyt se oli liikaa sitten. Isto. Läpi. Isto. Koske. Hyvä, Ronja. Tosi. Istu. Hyvä. Töppö. Läpi.
happy. Istu. Koske. Hieno tyttö. Tosi hieno. Ei käsky, ei käy. Niin. Läpi. Oi, upea. Tosi hieno. Koske. Pidi istua ihan muualle, katso. Voiko me viedä alustakin? Kokeile siitä se koskeminen. Tosta. Ja. Vai tästä? Siitä vaan. Koske.